syyttäjän poika tappoi Becky Milesin. Ja kaikki ne muut 4 poikaa ja tyttöä. Mut se on ongelmaa. Että syyttäjän poika, jota tappoi kaikki, on vihannes. Ja on aika vitun outoa, että vihannes tappaa ihmisiä. Mutta me elämme täällä vitun maailmassa, jossa vittu kaikkea tapahtuu ja vittu kukaan ei tiedä mistään mitään. Ateenassa sentään tiettiin, silloin kun ei ollut mitään aikaakaan. Ja me menetämme 9 minuuttia, koska kaappauksia tapahtuu. Ja tämä kaikki vain koska olen hullu. I'm singing in the midnight, oh yeah baby!